Kristinuskossa ja evankeliumissa on kyse Jeesuksen rakkaudesta ja iankaikkisesta elämästä taivasten valtakunnassa. Seurakunnat, kirkot ja järjestöt tekevät ympäri maailman lähetystyötä. Sitä tehdään sekä pitkäkestoisesti että lyhytkestoisesti. Lyhytkestoista lähetystyötä ovat muun muassa aktiot ja työharjoittelut ulkomailla. Jos haluat, että ilosanoma Jumalan rakkaudesta ja pelastuksesta leviää kaikkialle, osallistu lähetystyön tukemiseen. Voit rukoilla eri maiden, eri kansojen ja eri kieliryhmien puolesta. Voit siunata lähetysjärjestöjä ja lähetystyöntekijöitä. Voit rukoilla, että Raamattu Jumalan sana saataisiin käännettyä kaikille kielille. Voit lahjoittaa omastasi lähetystyöhön ja aktioissa eli lyhyillä lähetysmatkoilla olevien kustannuksiin. Annetaan evankeliumin hyvän sanoman levitä ympäri maailmaa, tuomaan uskoa, toivoa ja rakkautta niille, jotka eivät ole vielä kuulleet Jeesuksesta. Ollaan lähetystyöihmisiä.